oli siinä aika ratkaisevakin silloin, kun se aikoinaan mittasi venäläisten junien etäisyyksiä mittaamalla ohmimittarilla tai vastusmittarilla kiskoissa olevan vastuksen. Sillä hän pääsi eteenpäin. Tässä ei ole mitään, onko tässä hiirtä? Ei, hiirtä ei löydy. No, mutta mitä? No niin, tämä on ihan normaali tämä just. Kyllä vaan. Aloitetaan kuitenkin aika ihmeellisesti, että aloitan mäen laskusta. Nimittäin sillä tavalla asian laita oli, että mun isäni oli syntynyt, hän oli siis vuotta vanhempi kuin Erik. Hän oli syntynyt 1886 ja Erik 87. Molemmat olivat mukana tuomassa mäenlaskun Suomeen Norjasta. Ja Erik sitten, ja sen takia otinkin tämän kuvan, Erik sitten kaatui pahasti ja loukkasi jalkansa niin, että se loppui se mäenlasku 1900-luvun alussa yli 100 vuotta sitten. Mutta siinä kävi niin, että tämän loukkauksen takia hän sai tuberkuloosin sisälle. Ja tietenkin siihen aikaan lääketiede ei tiennyt, kuinka voidaan parantaa, vaan tuberkuloosi kantoi hänen mukanansa sitten aina kuolemaan saakka New Yorkissa 1925. Hänestä ei tullut vanhaa miestä. Sen sijaan tämä kuva on mun isäni kuva. Hän voittaa Suomen mestaruuden Alppilan mäessä 1907 hyppäämällä 17,5 metriä. Kova ennätys siihen aikaan. No se siitä kuvasta. Sitten mennään tähän Erikkiin heti alkuunsa. Ja olen tehnyt tämmöisen kokonaiskuvan Erikin hommista. Tulepa sieltä nyt. No niin. Nyt se tulee sieltä. Ja tämä on se, joka vie tietenkin aikaa, kun hänellä oli yli toista sataa patenttia ja monesta asiasta piti puhua. Mutta hän on kuitenkin ollut radioamatööri jo 1905-luvulla tai 10-luvulla joka tapauksessa, niin tietenkin täytyy vähän muistella, mitä hän muuta teki. Rakentaa ensimmäisen kameransa 1898, ajatelkaa, vähän yli 11-vuotias poika silloin. Rakentaa mustilaisen sähköisen rotan loukun. 1901 siitä on isoisäni juttuja, että siellä oli niin pirusti rottia Mustilassa, että ja nämä pojat sitten, jotka siellä oli, Erik oli yksi, niitä poikia oli kaikki viisi alun perin, ja Erik oli yksi niistä, niin hän ajatteli, että se on liian hidasta toi tavallinen rotan metsästys, vaan hän rakensi sähköisen rotanloukun, minä emme siihen detaileihin tällä hetkellä. Sitten hän 1902 rakensi Mustilaan salakuuntelukoneen, jolla hän kuunteli isänsä ja äitinsä keskusteluja ja sai lähtöpassin isältään. Isä oli aika ankara äijä, että se antoi niin kuin lähtöpassin noinkin pienelle pojalle. Ja hän työskenteli sitten viilarina, nuorena viilarina Helsingissä asentajana ensiksi alkuun, mutta pääsi sitten aika pian 1903 teknikkona Helsingin puhelinyhdistykseen. Tästäkin on olemassa kuvia, mutta mä käyn nyt tämän vähän läpi ennen kuin mä lähden kuviin. Muuten täytyy vekslata koko ajan näitä asioita. Sitten hän sai anteeksi isältään kuitenkin salakuuntelusta, sai tulla takaisin Mustilaan, missä nykyään on 5Z tai 5N6 tai kuka vaan elää suuremman osan ajasta. Ja sitten tässä on se, loukkaa nilkkansa hyppyrimäessä ja saa elinikäisen vaivan. Ja tämä oli se elinikäinen vaiva, joka sitten aiheutti kuoleman, kun hän joutui autokolariin New Yorkissa, kun hän sinne perusti firmansa. Ja tuberkuloosi levisi sitten ytimiin ja eri paikkoja silloin ei osattu tuberkuloosia hoitaa kunnolla. Sitten hän rakentaa ensimmäisen kipinälähettimen Helsingissä, hän oli silloin siellä ja on sähkötysyhteydessä venäläisiin sotalaivoihin Suomenlahdella 1905.
No, poliisi takavaroi kipinälähettimen ja Erik joutuu rikollisena syytteeseen. Isä kirjoittaa Erik-pojastaan Aleksander Popoville, joka oli melkoinen guru Venäjällä elektroniikan puolella. Ja sieltä Popov kirjoittaa sitten takaisin Suomeen. Ja mä kierrän tätä vähän eteenpäin nyt tästä. Pannaan vähän enemmän eteenpäin. Niin. Ja Popov kirjoittaa Suomen poliisille, että nuori Erik on kaikesta päätellen täysin vaaraton ja sen lisäksi huomattava kyky radiotekniikan alalla. Ja poliisi vapauttaa Erikin, mutta hänen täytyy luvata, ettei koskaan enää esiinny eteenpäin. Kun on tehnyt tämmöisiä tuhmuuksia. Sitten on tullut Ellen Erikssonin palvelukseen Tukholmassa ja 1907 rakentaa, ja tämäkin on, tästä on vähän lisätietoja sitten, kun päästään kuviin. Purje lentokoneen puusta rakentaa Mustilassa. Isoisäni tai hänen isänsä katsoo sitä ja sanoo, että ei tuolla kyllä ei lähdetä hyppimään tuolta kaljon päältä. Että se komennettiin särettäväksi, rikottavaksi, eikä hän päässyt koskaan sitten käyttämään sitä konetta. Hän aikoi järjestää lentonäytöksen Elimäen Haukkavuorelta, joka on siinä vieressä. Joo, sitten hän matkustaa Saksaan. Koulunkäynti Suomessa oli aika vaivalloista ja matikassa hän oli huono. Huomattakoon, hänestä tulee insinööri, sitten tulevaisuudesta matikka oli huono aihe hänellä. Kirjoittaa ylioppilaaksi Saksassa ja ilmoittautuu oppilaaksi Köthen Friedrich Polytechnikumiin. Ja saa sieltä sitten vähän myöhemmin, niin siellä Köthenissä hän rakentaa kolmipyöräisen moottoripyörän, jonka poliisi heti takavarikoi, että näin käy. Nyt täytyy kertoa myöskin tarina tuosta vierestä, että Erik setä oli sellainen, että kun tuli vastoinkäymisiä, niin hän rupesi tekemään taidetöitä. Hänellä on aika hyviä tauluja, maalattu tauluja. Ja sitten hän teki ristipistoksia, sitten mitä naiset tekee. Niin niitäkin on muutamia kappaleita meillä Mustilassa vielä jäljellä. Siis silloin kun tämä insinööripuoli jostain syystä ei toiminut kunnolla, niin hän rupesi taiteilijaksi. Että kyllä hänellä oli aika monta erilaista kykyä, täytyy sanoa. No niin, sitten vastaan 1910. Mä yritän päästä tämän läpi niin, että voin puhua vähän sitten myöhemmistä ajoistakin, mutta katsotaan nyt tämä. Kymmen kehittää kesälomalla Mustilassa värikuvausmenetelmä, jota asiantuntijat vielä 1938 pitivät harvinaisen edistyksellisenä. 1910. Rakentaa kesän aikana Mustilassa myös röntgenlaitteen, jolla kuvaa kipeytyneensä nilkkansa. Näyttää röntgenkuvat Helsingissä jo muutamille proffille ja saa välittömästi tilauksen röntgenlaitteen rakentamiseksi Helsingin yliopistolle, niin kuin hän tekee sitten. Sitten kehittää kesälomalla Mustilassa haulikon, jossa on laukaisujen laskija, jonka voi laukaista hanska kädessä kylmän talven aikana. Tämmöisiä asioita. Siis huomaa, että hän ollut ainoastaan radiopuolella liikkeellä, vaan oli monella eri alalla liikkeellä. Kehittää Mustilassa myös etäisohjatun lämpömittarin käytettäväksi kuumentuneiden konelaakereiden ja muiden lämpömittauksiin. Saa sitten korkeakoulusta insinöörin paperit 14.10.11. Ja ennen sitä Erik joutui täydentämään matematiikan. Tämä matematiikka oli huono juttu. Koulutusta, jossa hänellä oli ollut vaikeuksia. Se on kumma juttu, että ei tämä ole ensimmäinen tapaus, jossa mä kuulen, että insinöörit ei välttämättä ole hyviä matemaatikkoja, vaan ne taidot voi olla muuallakin, ne voi olla käden taitoja tai muita tämmöisiä intuitiivisia taitojakin, miksei.
12 järjestää ensimmäisen liikkuvan elokuvan näytöksen, jossa 16 kuvaa sekunnissa. Kokeilee äänen toiston siirtoa filmille ja toistaa filmillä monesti sanat. Grau ist alle Theorie. Grün ist nur der Lebensbaum. Eli kaikki teoria on harmaata, vaan elämän puu on vihreä. No, isä kutsuu Erki Mustilaan, jossa hän saa moitteita abstraktin käsitteen, eli äänen filmaamisesta. Ei tämmöistä voi tehdä, oli isoisän ajatus. Masentuu ja lohduttaa itseä maalaamalla tauluja ja ompelemalla gobeleenia. Tästä oli jo puhettakin. Syksyllä hän saa toimipaikan Helsingissä 1912 Siemens Halske-yhtiössä. Tehtävänä oli puhelinkeskusten rakentaminen ja hän ehdottaa tässä vaiheessa automaattikeskuksia, mutta se ei saanut vastakaikua siihen aikaan. No, sitten mennään eteenpäin. Hän oli aika lyhyen aikaa melkein joka paikassa, ettei hän kyllä kauan kestänyt. Voi olla, että välissä oli No, miksei tämä nyt pyöri? No, nyt se pyörii taas. Kolmetoista. Erik sanoutuu irti työpaikastaan ja matkustaa Berliiniin. Täällä hän perustaa Fotomagnetofon-yhtiön parin ruotsalaisen kanssa yhdessä. Ja hänellä kävi aina niin, koko elämänsä aikana, että hän oli aina PA. Eli hän ei ollut mikään aferimies, vaan hän ajatteli vaan, mitä erilaisia teknillisiä mahdollisuuksia on kehittää. Ja oli aina PA, ja sen takia muun muassa niin välit mun isän, joka oli vuotta vanhempi, olivat aika heikot, koska itse asiassa ne pojat, niitä oli siis 5 poikaa, niin kaikki oli saaneet osansa, ja isä kun oli vanhin, niin jäi hoitamaan Mustilan kartanoa. Ja Erik yritti tietenkin saada lisävaroja sieltä, mutta isä sanoi, että ei tätä nyt täältä enää voi tulla. Sä oot saanut oman osuutesi, että nyt hoida itsesi. Ja niiden välit eivät olleet järin hyvät, eikä myöskään isoisän ja hänen välit olleet järin hyvät. Että tämmöistä siinä oli tietenkin hankaluksi. Sitten kuitenkin tämä on aika mielenkiintoinen juttu, jonka isoisä luki Erikin päiväkirjasta. Tulee aika, jolloin ihmiset istuvat kodeissaan ja seuraavat maailman tapahtumia laitteella, jota tässä kutsun sähköiseksi silmäksi. Eli tämä oli 1913. Aika mielenkiintoista, että yli 100 vuotta sitten, tai suurin piirtein tarkkaan 100 vuotta sitten tämmöisestä asiasta puhuttiin. Ja isä, silloin kun se oli lukenut sen päiväkirjan luvattomasti varmaankin, sanoi, että lopeta jo ajoissa nuo unelmasi, muuten joudut kohta Lapinlahden mielisairaalaan. No niin, sitten hän muuttaa Berliinistä takaisin Suomeen ja perustaa vähäksi aikaa laboratorionsa Böhlen kartanoon ystävänsä Avelaanin myötävaikutuksella. Sitten tulee tämä elektroniputken parantaminen, josta mulla on sitten kuvia, kun päästään niin pitkälle. Ja parantaa, siitä on kuvia, mutta mä en niitä pistä nyt tänne ollenkaan. Jotta äänentoistoa voitaisiin vahvistaa fotomagnetofonissa. Hän kirjoitti myöhemmin New Yorkissa ansioluettelonsa asiasta seuraavaa. Täytyy se mennä seuraavalle sivulle tässä. And there is something for our friends from the UK. Because the amplifying tubes, Leben tubes, used by me were not satisfactory in the motion impulse, I constructed a new tube, a high vacuum tube with cylindrical electrodes and asked for a patent in Germany in 1914. No, tästä ei tarvitse käännöstä, siinä on se käännös tekstinä, mutta tässä oli kohtaloita mukana kuvassa. Hän haki patentin Saksasta 14 juuri ennen ensimmäistä maailmansotaa.
Ja sitten kun tämä patentti oli käsittelyssä, niin saksalaiset joutuivat sotaan venäläisten kanssa ja totesivat, että tuo Erik Tigerset on ryssä, hän poistukoo maasta 3 päivän sisällä. Ja patentikin pantiin jäihin ja näin jäi tämä patentti hoitamatta, hoidettiin vasta loppuun ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Siinä kävi näin. Sitten tuli lääreen Suomeen, jossa selvittää isälleen seikkaperäisesti, kuinka ääntä voidaan tallentaa filminauhalle ja vahvistaa elektroniputkella, ja kuinka voidaan käyttää sähköistä silmää näkemään etäisyydellä, siis TV:tä. Ja nyt isoisäkin ymmärtää, että pojassa on kyllä jotakin puhtiakin, ja hän hyväksyy sitten poikansa taas taloon. Sitten 15 Erik saa työpaikan Kööpenhaminassa toimivassa yhtiössä Petersen Poulsen erikoisen alana äänifilmi. Ton yhtiön nimi oli Anode osakeyhtiö. Ja sielläkin häneltä vedettiin matto alta, että hän niin kuin joutui sitten kärsimään rahapulasta. Ja siinä mielessä kyllä myös isoisäni kävi tutustumassa sitten Erikin laboratorioon. Nyt tämä meni niin nopeasti väärin päin taas, että huh heijaa. Niin tuossa on tuo AS Anodin perustaminen. No se voi olla, että joo, niin tuossa on isoisäni kursiivilla kirjoitettu. Erikin laboratoriossa Kööpenhaminassa sain nähdä ja kuulla äänifilmiä. Sain jopa tallentaa puheeni rautalangalle. Kun lopetin, sain muutaman minuutin kuluttua kuulla kaiken puhuman. Olen hämmästynyt, että puheeni tuli takaisin ompelulankamaisesta ohuelta rautalangalta. Kuka ties, miten maailma kehittyy, jos Erik-poikani saa elää. No hän oli ostanut, Mustilassakin on tietoa, että nosti Elimäen osuuskaupasta rautalankaa ja siellä se alkoi tämä magnetisoiminen ja rautalangasta väännettiin sitten magnetofoni ajan mittaan. Ja sitten palaa kesällä, Erik palaa Kööpenhaminaan ja avioliitto oli hänelle hyvin huono juttu, se ei kauan kestänyt. Hän oli vaikea ihminen ihan varmasti. Ja hän meni taiteilijan kanssa naimisiin, taiteilija Ingrid Ruin, joka on tehnyt aika hienoja maalauksia, mutta ei se kauan kestänyt. Ne sai lapsen ja lapsikin, tuossa 21 ne sai lapsen, mutta lapsi kuoli hyvin äkkiä. Siinä välissä 20 hän perusti Helsingissä yhtiön Emission, osakeyhtiön, jossa oli Helsingin vanha kaupunginjohtaja myöhemmin, Erik von Frenkel, rahoittamassa. Tuommoisia. Sitten mennään taas eteenpäin. Nyt tullaan lähelle loppua, sitten päästään kuviin ja muuta tämmöistä. Tämä menee väärinpäin koko ajan. Mikäs tässä nyt on oikein? Kyllä tämä saa mennä oikein päinkin. Siitä oli se lapsen syntymä jo puhuttukin. No sitten hän sai hän muutti Mustilaan vähäksi aikaa, mutta oli yhteydessä sitten Thomas Alva Edisoniin. Edison oli huomannut hänen hyvät mahdollisuudet ja kirjoitti suosituskirjeen Amerikassa Erikille, että jos hän tulee Amerikkaan, niin järjestäkää hänelle hyvä työpaikka jossain. Hän lähti Amerikkaan sitten 1923 ja tapasi Edisonin siellä. Ja suosituskirje tehdään, mutta hän kuitenkin perustaa oman firman. Mä oon yrittänyt mun amatööriystävien kautta saada selville siitä firmasta. Useita W1, joiden kanssa mä oon puhunut, mutta ne ei ole toistaiseksi tullut vastausta siitä, miten sen firman kohtalo sitten oli, paitsi että jää autokolariin tietenkin. Firman nimi The Tiger Manufacturing Company.
Perustetaan yritys, saa heti Meksikosta tilauksen kahdesta kryptografonista ja USA:ssa alkaa yleisölle tarkoitettujen radiovastaanottimien valmistus. Tämä oli siis 23. 24 Erik joutui auto-onnettomuuden. Tässä tämä kuolema tuli vastaan. New Jerseyssä 24. On epäselvää, kuinka pahasti hän vammautui, mutta kaikesta päätään hän pystyi jatkamaan töitään. Ja hänen viimeinen keksintönsä oli kolmeulotteisen äänen toistolaite, joka valmistui prototyyppinä. Tästä mulla ei ole niitä kirjeitä mukana, mitkä hän kirjoitti koti Suomeen sieltä sairaalasta, mutta tilanne oli se, että tuberkuloosi levisi sen autokolarin jälkeen. Ei olla varmoja myöskin siitä, että oliko tämä järjestetty autokolari. Amerikka eli niitä aikoja, jolloin uusi tulokas sinne markkinoille, niin se oli vaarassa joutua jotenkin uhatuksi. Se on voinut olla järjestetty autokoulari, mutta kuitenkin tilanne oli se, että hän kuoli sitten aika pian sen jälkeen. Hän kuoli sen jälkeen ja viimeinen kirje Suomeen. Hän ehdotti kirjeessä 16.2.25, että hänen poikansa Göran Tigerstedt, joka oli sitten Yleisradion teknikko. Göran ei koskaan edistynyt järin hyvin, mutta seurasi kovasti Erikin tehtäviä. Ja Göranilla oli kutsumerkki Suomessakin, joka on sen jälkeen kantanut hyvää satoa Suomessa, OH2 Papa Mike, OH2 PM. Siitä Erikin, hän oli aktiivi amatööri, CV:llä työskenteli ja muuta tämmöistä. Ja sairaalasta hän totesi vielä, että on velkoja sinne sun tänne, että ne pitäisi hoitaa pois. Ja Göran kävi hakemassa myöskin tuhkat pois Amerikasta. Ja viimeinen kirje tuli sairaalasta. Nyt en enää jaksa. Terveiset kaikille. Papan oma poika. Ei nauta mitään, vähän itkettää, kun mä ajattelin, että näin äkkiä kuoli sitten. No nyt otetaan tämä koko järjestys pois täältä ja nyt katsotaan vähän muuta juttua. Nämä kuvat on aika mielenkiintoisia nimittäin. Tässä on nyt sarja kuvia, josta tämä ensimmäinen täällä teidän puolelta vasemmalla on Erikin tekemä putki Mustilassa. Hän teki siis putkia siellä maaseudulla ja veti itse vakuumit. Ja kun mä olin pikkupoika, niin siellä ison talon vinnillä oli kokonainen kaappi täynnä tämmöisiä putkia. Mä olin vissiin 6-7-vuotias, kun mä leikin niiden putkia ja heittelin niitä sinne sun tänne. Museotavaraa olisi ollut, mutta enhän mä silloin ymmärtänyt siitä mitään sen kummempaa. Mutta tästä se lähti alkuun. Ja tämänkin voisi pikkusen suurentaa, niin näkee. Tän voi suurentaa pikkusen. Mitä? Ai jaa, keskimäistriin roudusta koko ruudun, no niin, vähän suuremmaksi saatiin. Kuitenkin ajatelkaa, tämä on siis putki, joka hän on tehnyt siellä vinnillä. Ja vetänyt, siis tämä näin. Ja sitten myöhemmin saksalaiset tietenkin hyväksyi sen patentin ja rupesi tekemään muita putkia. Nämä on saksalaisten myöhemmin tekeviä putkia. Tämä viimeinen tässä on joku RS-putki, joka oli vielä käytössä silloin, kun minäkin aloitin. Mutta onhan tässä aikamoinen työ ollut tehdä tämmöinenkin putki itse kotioloissa. Ja nähtävästi ne, mitkä siellä kaapissa oli, joita mä heittelin ympäri paikkoja, niin oli niitä, mitkä oli epäonnistunut. Ehkä vakuumi ei onnistunut niin kuin piti onnistua, mutta aikamoinen homma. Ja tästä ehkä nyt Erik tunnetaan parhaiten näistä radioputkista. Eli se ideahan oli se, että hän tekee niin kuin, anodista, katodista ja hilasta putkimaisia, konsentreisia. Että tulee suuremmat pinta-alat ja näin ollen saa enemmän vahvistusta niihin putkiin.
Eli tämä oli se alkuperäinen juttu siinä. Sitten katsotaan vähän eteenpäin. Tämä tulee vähän eri... järjestys on vähän sekaisin, mutta tässä on se 1924 rakennettu yleisölle tarkoitettu radiovastaanotin, joka tehtiin Amerikassa, The Tiger Manufacturing Company, jota hän rupesi myymään ympäri paikkoja. Se on tota noin, sen, tässä on sen koneen kuva, ja tämä oli vuodelta. No niin, sitten vähän takaisin amatöörimaisiin juttuihin. Oikeastaan niin otetaanpa täältä ensimmäinen radioamatöörin asema. Mustilassa oli toi. Tässä on nyt melkein 100 vuotta vanha radioamatööriasema Mustilassa. Voi tätä kuvaa lähteä suurentamaankin osittain, jos haluaa, mutta kyllähän täältä näkyy kaikenlaisia osia, niin onhan se nyt vähän erilainen. Tietenkin tuo 1TX, niin hän näitä museoita tekee, niin tässähän olisi oikein kunnollinen radioamatööriasema vuodelta 20. Ja kutsumerkki oli silloin, ei ollut OH-ta vielä, vaan se tuli tuossa äskettäin. Kutsu oli OJAH, Otto Jussi Aarne Heikki Mustila. No sitten vielä enemmän tuohon radioamatööritoimintaan, niin toi Jöranin asema Mustilassa, kaksi Paavo Matti, 1930, tämmöinen asema. Kyllähän tässä näkee, miten nämä meidän laitteet on kehittyneet, mutta tämäkin on aika mielenkiintoinen. Mä oon katsellut suurennuksena tätä, että tässä on varmaan pääteaste ja en tiedä sitten, onko täällä akkuja alla, jolla on syötetty, mutta aikamoinen juttu. Tässä on vastaanotin, sekin on aika mielenkiintoisen näköinen, en tiedä minkälainen peli se oli. Tässä on vähän suurennettu nyt kuva, tämmöistä se leikki oli siihen aikaan. Tuolla on isoisän kuva seinällä ja sen jäi tuonne vähän ulkopuolelle, mutta saan sen tänne alemmaksikin. Ei saa. Sehän menee miten sattuu. No, otetaan toi pois, ei sitten tarvitse katsella tänne päin. Okei. Sitten joitakin kuvia mä menen nyt vähän, ne on vähän, ei ole ihan sekvenssijärjestyksessä tässä. Tässä on se teräsmagnetofoni tai rautalankamagnetofoni. Tämä kuva on vuodelta 1940 Ylen laboratoriossa. Toi takimainen mies tuolla on Jöran Oho, kaksi Papa Matti PM. Ja tässä edessä on siellä oleva teknikko tai insinööri, en tiedä, nimeltänsä Leskinen. Joku täällä joko oikein vanha voi tunteekin nämä ihmiset ehkä. No, tässä on Eerikin laboratorio Mustilasta, siellä vanhan talon vinnillä. Se komero oli täällä niin kuin takana pikkusen, mutta mä tunnen tästä aika paljon. Noi tuolit on meillä keittiössä käytössä tällä hetkellä. Ja silloin kun mä tänne tulin pikkupoikana, niin tämä takaseinä, lautaseinä, niin tässä ei ollut tauluja eikä mitään tämmöistä silloin. Vaan tässä oli ikään kuin printti. Seinälle rakennettu kuparilangasta, ihan sen näköinen kuin nykyinen printti, mutta suuressa koossa tehty siinä. Oliko se sitten lähettimen printti vai mikä se oli, en tiedä. Mutta koko lautaseinä oli yhtä printtiä vedetty kiinni nauloilla seinään ja sillä tavalla. Tässä muuta tästä kuvasta nyt näkee. Tuossa on Eeri Kitte. Siinä takana, tässä on kyllä Eerikin kuvakin jossakin tulee, kun mennään vähän eteenpäin. Tämä oli siis 22 vuonna Mustilassa, ennen kuin hän muutti Amerikkaan. No, joitakin muita patentteja sieltä välistä. 1920 rakennettu kuulolaite. Tuossa näyttää jo melko ajankohtaiselta laitteelta kaiken kaikkiaan tulppa tuossa korvaan ja tässä nähtävästi mikrofoni tai mikä olikaan, niin tässä oli hänen rakentamansa kuulolaite vuonna 2020. Monella alalla hän... Sitten tämä yksi
lentokonejuttu, niin tästä on postikortti olemassa. Se oli jo silloin isoisä purkanut sen laudasta rakennetun koneen Elimäellä, niin hän oli Berliinistä lähettänyt tämmöisen feikkikuvan tietenkin. Siinä on Erik ja joku toinen lentämässä. Tämä on tehty kuva tietenkin. Mutta se on lähetetty isoisälle niin muistoksi, että kyllä sitä voidaan lentääkin näin. Tämä oli muistaakseni 1913. Joo, 13. No, kuvat on täällä vähän sekaisin, mutta tässä on Erik, kun se heitettiin Mustilasta ulos, kun isoisä heitti hänet ulos salakuuntelun jälkeen, niin hän oli sitten HPY:n töissä teknikkona Helsingissä, ja tämä on siitä kuva. No niin, nyt päästään. Tässä on hänestä itsestään. Otetaan tuo laboratoriokuva ensin tuolta Kööpenhaminasta. Tuossa on Erik itse. Mitä tuossa nyt? Tuossa on Liebig-putkia ainakin Erikin takana, se on selvä juttu. Mutta mitä muuta tuossa on, niin sitä emme sanomaan noin ihan tarkallensa. Hänestä oma kuva, kokonaisuus. Hän on tämän näköinen äijä. Ja kyllä niin kuin muistuttaa mun isäkin jonkun verran, vaimoni mukaan tyylikäs mies. Ja niin kuin sanottu, niin aika merkillinen mies sillä lailla, että hän silloin kun hän sai vastoinkäymisiä tekniikassa, niin hän rupesi taiteilemaan. Ja erittäin hyviä tauluja maalannut muun muassa. Niitä on meillä joku kappale Mustilassa ja yksi tuommoinen ristipistokki olemassa. Siinä se, ja nyt tullaan tähän aikaan. Hetkinen, katsotaan, mistä nyt lähdetään. Joo, täällä on jotakin. Otetaan nyt toi vaikka toi. Joo. Sitten oli tietenkin pitkä tauko. Oho, kaksi Papa Mike oli äänessä 30-luvulla ennen mun syntymää. Ei tainnut olla enää äänessä sodan jälkeen. Ja sitten tuo harrastus varmaan niiden rikkonaisten vakuumiputkien ja muiden kautta niin tarttui ensiksi mun veljeen Akseliin, joka oli mua niin kuin 7 vuotta vanhempi. Ja Akseli rupesi rakentamaan ja minä aika lailla pikkupoikana katselin selän takaa, mitä se isoveli oikein tekee. Se rakensi ensimmäistä lähetintä ja vastaanotinta 48-49. Ja sitten workki vähän ilman lupaa. Muistan hyvin, kun meidän hyvä ystävä OH6NZ, jonka poika on nykyään OH6NT, Andersenin pojat, niin isä Lasse oli lyhyt skippi 20 ja Akseli joutui kiinni ihan suoraan. Hän käytti semmoista kutsumerkkiä kuin OH2XX, koska X hän on aina tuntematon. Ja näin kuitenkin niin kontakti syntyi tähän OH6NZ, joka sanoi, että kyllä ei tässä, minä en käräytä mitään, mutta yritän mennä nyt tekemään pikkuhiljaa sen luvan myöskin. No Akseli sai sitten luvan, muistaakseni 50, ja mä katselin vieläkin pikkupoikana olan takaa sitä, ja aloitin kuitenkin rakentamaan ensimmäistä lähetintä itselleni 50-51 Fazerin vaneriseen keksilaatikkoon. Se oli hyvä laittaa, sinne sai helposti reikiä ja muuta semmoista, muistaakseni 6V6 tai 6L6 pääteputkena. Ja sitten mä sain luvan, kävin tentissä muistaakseni 50 ennen joulua, ja Armas Häkkänen, OH2NQ, sitten sanoi, että kyllä sä selvisit tästä kokeesta, että haluat sä mun kaimaksi. Ja sen takia mulla on kutsumerkki OH5NQ, koska Armas Häkkänen oli OH2NQ. Ja näin syntyi tämän pojan amatöörilupa vuonna 51 alkuvuodesta. Nyt pikkusen ennen kuin menen tähän 5Z:aan, niin näitä muita juttuja sitten välissä. Aikaa on mennyt aika paljon, mutta että kyllä se kohta tässä loppuukin. Akseli... No oikeastaan jos mennään tähän kilpailujuttuihin, niin
Mä olin vähän ennen Akselia mukana Worldwide DX-kontesteissa. Mun ensimmäinen kontestitulos on vuodelta 1952. Mä muistan sen loginkin vielä, mä olin koulupoika, niin se login, siinä oli muistaakseni 112 kusoa. Ja se on jumalaton määrä kusoja 48 tunnissa, se 112 kusoa. Mä läksin heti muuten puhetyöskentelyyn. Sen takia, että vuonna 50-51 Suomi oli melko suljettu maa ja mä halusin oppia jostakin kunnon englantia. Ja läksin heti, kyllä mä CV-täkin voin vieläkin ruiskutella pikkusen, mutta läksin puheelle sen takia, että oppisin kunnolla englantia puhumaan. Siis ei ainoastaan se, että WX on plus 10 ja niin edespäin, vaan muistakin asioista. Kaikistahan periaatteessa saa puhua, kun ei vaan politiikasta puhu. Niin tämä on jatkunut sitten läpi elämän ja täytyy sanoa, että jos mä ajattelen radioamatööritoimintaa omasta puolestani, niin ainakin se on antanut mulle kielitaitoa. Siis sellaista, jota ei yleensä saa, että tajuu heti intialaisen aksentin, australialaisen, Pohjois-Amerikan, etelävaltioiden aksentin ja kaikki nämä, niin menee heti perille. Todennäköisesti sen takia Maailmanpankki valitsi mut asiantuntijaksi, koska ne huomattivat, että tässä on äijä, joka ymmärtää, mitä tässä sanotaan. Mutta se ihan se sivuasiana. 52 ensimmäinen Worldwide. Sitten mä ajoin varmaan ihan yksinään niitä. Muuten yksi sellainen halusinaatioita tuli. Eihän täällä karttakeppiä ole missään, ei ole. Ei ole semmoinen, on nyt ohi, karttakeppiaika on ohi, ellei jollain tuommoista pidennettyä, just sinulla on semmoinen pidennetty keppi. Niin mun täytyy kyllä näyttää, siis kyllähän hurji... Mun ääni kuuluu muutenkin, kun mä oon karjassu tuolla bandilla, niin... Huoma Helsingissä kuuluu. Ai jaha, okei. Okay. No vastaanotin, en mä muista, se oli, taisi olla Geloson peleihin rakennettu. Siinä oli tämmönen viisari ja mä olin varmaan istunut jo 45 tuntia. Ja se loppuaika oli 40 keskellä radiotiranaa ja kaikkia muita radioita. Piti löytää paikka sieltä. Ja oli jo aika kauan istunut, että rupesi tulemaan hallusinaatioita. Sellainen hallusinaatio tuli, että piru täältä ei löydy bandilta mitään paikkaa. Näin päin. Mutta täytyyhän siellä olla näin päin paikkoja. Ja ihan selvästi mä järjellä, että no, se ei ole näin päin. Näin päin täytyy olla paikkoja. Ja siinä näkee, mitä voi järki joskus menee ehkä vähän sekaisin. No sitten tultiin vuoteen 1962, jolloin kerättiin Mustilan Oho 5SM-porukka. Akselin vaimo on vieläkin Oho 5SM, ajettiin muuten viime vuonna muistokontesti kutsumerkillä Oho 5SM. Ja joku vanha tuli vastaan amerikkalaisia, jotka muisti vielä 1962, kun ajettiin muun muassa tämä Karvonen K8MFO. Ja muistin, että tässä on juhlakontesti menossa, niin se oli aika kivaa. Mä olin vielä kiinni maikissa silloin justiin. No niin kuitenkin, niin useita vuosia oltiin napit vastakkain H2AM kanssa, jossa tässä on perustajakin, istuu tuossa. Ja mä muistan yhden hyvän jutun siitä ajasta, kun rigejä ei ollut tarpeeksi. Ja piti lainata joka puolelta ja yrittää saada. Ja armas Valste, OH2NB, halusi olla tarpeeksi demokraattinen ja teki niin, että hän lainasi, oliko se nyt lähettimen Drake-lainista, Sorvalammen porukalle ja vastaanottimen meille. Että hän sanoi, että nyt on jaettu sillä tavalla, että molemmat on saanut tasapäisesti. No näin meni. Ja useita vuosia sitten yhdessä ajettiin Mustilasta, porukka oli koottu viitosista ja sitten aika paljon oli OH2, tai oikeastaan niin kuin
Otaniemen koulusta, insinöörikoulusta oli oppilaita, josta kaksi BO istuu täällä muun muassa, ollut mukana. Milloin sä olit ensimmäistä kertaa mukana BO? No sieltä se lähti se BO 160 sitten varmaan liikkeelle, että täytyy vaan pokata, kun mä kuuntelin sua tässä äskettäin taas, miten hienosti kaikki menee siellä bandilla. No niin, se oli sitä lukua. Sitten varmaan toistakymmentä vuotta ajettiin sieltä ja kyllä toi Sorvalammen porukka, se oli nuorempaa sakkia, se oli vähän terävämpi kuin me, sanoisin. Että yleensä jäätiin toiseksi. Kerran voitettiin kyllä maailmanmestaruus, koska sorvalampelaiset oli saanut sen edellisenä vuonna, niin ei voinut antaa niille enää. Niin näin kävi kerrankin. En muista vuotta. No sitten sinne Elimäen suuntaan, tai oikeastaan Kymenlaaksoon, muodostui toinen porukka vesitorniin tuonne Pyhtäälle. Ja silloin tämä Viise Semmo oli jo lopettanut, ja mä kuuntelin sitä, että kylläpäs on kovaa, kovia poikia. Siellä oli 5 LF ja joitakin muita, 3 minuuttia sopii hyvin. Nyt opetetaan se ja sitten alkoi tämä 5Z. Ja mä en näytä muuta kuin tämän yhden kuvan siitä, niin pääsette minusta eroon. Tässä kun mä tätä suurennan, niin kohta näette, tämä on Mustilan mäestä. Ja miksei tämä suurennu? Nyt rupeaa häämöttämään antennikohta vielä paremmin, kun suurennetaan, niin se nyt täytyy siirtää vielä. Miksei tämä perhana siirrä? No nyt menee hyvin. Tässä on, ja tämä on ainoa, mitä mun tarvitsee näyttää, ja niitä rigejä nykyään tarvitsee näyttää, ne on kaikilla samanlaisia. Tässä on tästä stackista, joka on ensimmäinen OH86D tekemä vuonna 1982. Täytyy hattua nostaa. Vieläkin on esimerkiksi 40 kolmeelementtinen kunnossa siellä. Se on hyvin rakennettu. Tässä on ensimmäinen, täällä on se hänsäkki on täällä metsän sisällä. Ja tästä mastosta tänne mastoon on noin 130 metriä. Tämä on 160 vertikaali. Välissä on sitten Eurooppaan suunnattu 40 antenni ja stakki. Sitten on tämä iso 62 metrinen, jossa on stakit 10-20 plus miinus 10 elementtiä, taitaa olla niin, kun suurin stakki on itse asiassa 12 elementtiä ja siinä on sitten vähän muitakin antenneja. Tuossa siinä on 80 dipolistakki ja 2 yli 2 40. Tässä ne antennit on ja tämä on 5Z. Muuta en tarvitse tästä nyt kertoa sen kummemmin. Aika menee umpeen ja päästy näin eteenpäin. Nyt täytyy vielä lopuksi sanoa, että Eerik oli se keksijä. Me ollaan vaan pikkuhiljaa leikitty eteenpäin sitten ja pidetty yhteyksiä. Itse asiassa tietenkin automatiikka on tullut nyt mukaan peliin hyvinkin paljon. Eli jos sieltä olisi ollut se Hämsäkistä kuva 5Z:stä, niin se automatiikka, joka on rakennettu seinälle, se on melkein sama näköinen kuin Eerikin printti lautaseinällä aikaisemmin. Kiitoksia paljon. Ilmeisesti mitään kysymyksiä ja kommentteja enää ole, joten suuret kiitokset ja pidetään ihan 2 minuutin tauko, niin sen jälkeen jatketaan kansainvälisillä kuvioilla. Joo. Kiitokset.